Suomi on maailman iloisin maa! Menikö tunteisiin? Suomi. Maassa asuu joulupukki, Henriket ja Alexander Stubb, minä ja kaikki, jotka katsoo tätä videota. Ja juuri ton takia ajattelin puhua Suomesta. Ja ruokaa Suomessa on monesti hyvää, paitsi mämmi. Hei Stubb, get out! Hei, kyllä mä silti tykkään hernekeitosta. Eihän olekaan niin tyhmä. Mä siis tykkään hernekeitosta vaan sinapilla, kyllä. Vaihdan mieltä, heittäkää lisää banaaninkuoria ja tomaatteja. Hei, lopettakaa, mutta siis oikeesti. Hernekeitto, ruisleipää, hedelmäsalmiakki ja kala ovat erittäin aliarvostettua. Amerikkalaiset ovat aina niin, että hei, tämä näyttää ihan oksennukselta. Aha, Suomi on kylmä. Mutta lähiaikoina mä huomannut, että lumi joka vuosi sulaa nopeammin. Niin kuin viime vuonna lumet suli vasta toukokuussa. Niin, toukokuun keskellä. Ja tänä vuonna lumet vähän niin kuin suli jo huhtikuun alussa. Mut joo, tilastollisesti Suomi on maailman iloisin maa. Mä en näe sitä, koska miten maa, jossa on ihan hiton kylmä, Angry Birds, addikteja ja kaikista pahinta, puhelimet kiellettiin koulusta, voi olla maailman iloisin maa. En mä tiedä. Varmaan kun on ilmainen kouluruoka ja hyvä koulutus ylipäätään ja kaikkea bla bla bla. Mutta joo, mä tiedän, että tässä on taas niinku aina aika lyhyt video, mutta kun animaatio kestää ihan sikakauan. Joo, kertoo aika paljon, koska mun animaatiot on aika hirveetä. Mut joo, kiitos kun katsoit ja nähdään ensi kertaa. Heippa!